Karoliina Kostner, olympialaisten pronssimitalisti. Moninkertainen Euroopan mestari, maailman mestari, moninkertainen MM-mitalisti. Kostneria ei juuri esittelyä kaipaa. Ja onko hänen uransa huipentumassa jälleen kerran yhteen MM-mitaliin? Siitä saamme selvyyttä seuraavana pariminuuttisen aikana. Kolmoisflippi, kolmoistulppi. Kolmoisritti, ilmavaa, hallittua. Mikä kilpailu tästä tulee, mikä kilpailu tämä jo on. Karoliina Kostner, tämä muistuttaa kuin Sotsin olympialaisten vapaa-ohjelmakilpailua, jossa niin ikään yksi toisensa jälkeen teki upeita onnistumisia, upeita luisteluita. Ja niin tapahtuu myös tässä MM-kisojen lyhytohjelmassa. Kertakaikkisen hieno esitykseksi minä tätä melkein kutsun. Ei tämä ole enää pelkkä lyhytohjelma, tämä on pieni taideteos, tämä Karoliina Kostnerin lyhytohjelma Ave Marian musiikkiin. Hän keskusteli koreografinsa Lori Nicolin kanssa silloin, kun tuo tietynlainen kriisivaihe hänellä oli. Jatkaako uraansa vai jättääkö luistimet naulaan. Ja silloin hänen ongelmansa oli tuo itseluottamuksen puute tietyllä tavalla. Hän epäonnistui teknisissä elementeissään liian usein ja he löysivät musiikin, joka oli ehdottomasti Lori Nicol tässä hänen tukenaan harvemmin esiintyy näissä arvokisoissa. Hän ehdotti Karoliinalle souturetkellä jotain kappaletta, jota Karoliina rakastaa. Ja Karoliina sanoi, että no Ave Maria on sellainen, jonka hän joulunäytöksissä on esittänyt. Ja hän siinä mielessä osui oikeaan. Se on hänen esitysmusiikkiinsa ja sitä hän rakastaa. Ja he löysivät tämän teoksen, joka on kaikille tuttu,
vaikea luisteltava kilpailuohjelmassa tietenkin. Mutta tämä tulkinta, kaikki ne yksityiskohtineen, katseineen, eikä vaan ulospäin suunnattua esittämistä, vaan nimenomaan sisältä koettua. Todella unohtuu tuo kilpailusuoritus ja tulee tunne siitä, että joku ihme on tupsahtanut tuohon jään pinnalle ja luistelee kuin keiju ja lähtee pois. Mitä tästä nyt? Minä niitä kymppejä tietysti. Japanilaisyleisö pomppaa seisomaan, kun Costner suorituksensa päättää. Ei muuten mitkään helpot musiikit Ave Maria lyhytohjelmassa ja Bolero vapaa-ohjelmassa, mutta Costnerin kaltaiselle luistelijalle juurikin sopivat musiikkivalinnat. Pisteet 77-24. Huikeita pisteitä, mutta ansiosta ilman muuta. Ja näillä pisteillä Costner ohittaa Suzukin, kiilaa Asadan jälkeen kakkoseksi ja vain 1,5 pinnaa pyöreästi eroa Asadaa. Jännittävä vapaa-ohjelma tulossa taatusti.